vaihdon väline vain olemukseltaan velkojen maksamisen väline, jolle tämän voiman antaa valtion lainsäädännöllä. Ja toinen, että pankkien luotonanto ei ole olemukseltaan ole säästövaran välittämistä luoton tarvitsijoille, vaan pankkijärjestelmä voi myöntää luotta ilman, että yhteiskunnassa tapahtuu säästämisen asettamaan tähän mittaan asettamia rajoituksia. Mä olen lukujenvaihdon tohtori, jätän Juhanalle tämän talousteoreettisen kommentoin enemmän. Minusta tämä kyllä perustuu puutteelliseen talousteoreettiseen ajatteluun. Vähän yksinkertaistaan on niin minusta, että pelkällä rahan rajoittamalla tarjonnalla ei oikeasti voida mitään uutta. Ei voida hyvinvointia, ei vaurautta, ei tuotantoa, vaan se johtaa vaan rahan arvon romahtamiseen. Viimeinen esimerkki on kai Zimbabwesta, vai huono esimerkki. Vaan tämä hyvinvoinnin luodaan vaan tuotannolla, paremmilla ideoilla, palveluilla, teollisella tekemisellä. Tällä hetkellä Euroopan keskuspankkihan, nyt vähän kommentoin vähän ihan lyhyesti ajankohtaisesta näkökulmasta. Euroopan keskuspankki rahapolitiikka erittäin aktiivista. Korkohan ei käytännössä ole, tehdään poikkeuksellisia toimia. No nyt tämä Euroopan keskuspankin ruuti kastua jo. Ei enää paljon ole näitä toimia, vaan puhutaan jopa helikopterin rahoituksesta, joka on ihmeellinen idea. Ongelma on se, että taloudessa tämän jäsenmaat, euroalueen jäsenmaat, eivät tee niitä uudistuksia, rakenteellisia uudistuksia, talouden julkistalouden tasapainottamistoimia, innovaatioita, joita tarvitsisi. Eli rahapolitiikka ei voi mittaan se enempää korvata talouspolitiikkaa, vaan tässä nyt mun, se yksi teesi tässä kirjassa on tämä moraalikato, joka on iso ongelma, että voidaan ottaa riskejä toisten piikkiin ja laittaa menoja toisten piikkiin. Tässäkin Euroopan rahapolitiikassa alkaa olla se moraalikadon vaara, että jäsenmaat ajattelevat, että kyllä se EKP vaan hoitaa, että sieltä pumppaa rahaa tähän, että meidän ei tarvitse itse laittaa omaa talouttamme kuntoon. Tämä Barlen ilmiö, joka esiintyy erityisesti etelämmässä Euroopan maissa. Toinen kommentti on tämä velka. Mun toinen teesi on, että velka ei ole tämän kriisin lääke, vaan se on enemmän sen syy. Ja tämä liittyy, se tuo paitsi taloudellisia ongelmia, myöskin rajoittaa valtioiden itsenäisyyttä. Suomessa aletaan, sanotaan, että me aletaan velkaa, Suomenkin velka pitää laskea niin, että otamme sen 5,5 miljardia velkaa vähän enemmän, ja meillä syntyy 55 000 lasta vuodessa enää. Eli me laitamme jokaisen lapsen äitiyspakkaukseen noin 100 000 euron velkakirja tällä hetkellä. Kukaan, se on ihan liikaa. No mitä tämä itsenäisyyteen tulee, niin katsotaan nyt vaikka, monet maat on menettänyt tällaisen itsenäisyyden, vaikka Kreikka tunnetuimmin. Niin eihän siellä enää, kun Euroopan keskuspankki sanoi, että pitää säästää vielä 3 miljardia lisää, mitä Euroopan keskuspankki on säästänyt. Kreikka sanoi, että joo, me sitten vaan juusta höyrätään. Ei, te leikkaatte tosta, sanoi Soikun ja Kupperi, mä vähän kärjistän. Eli se talon itsenäisyys menee, että ei enää saada edes itse päättää, mistä säästetään. Ukraina, joka on menettänyt talous itsenäisyytensä paljon, joka on helppo tulla Venäjältä sekoittamaan asioita, vaikuttaa ihmisten asioihin. Mä olin tuossa edellisessä tehtävässä Euroopan tilintarkastuksen jäsenä. Viimeinen seminaari pidettiin Virossa, ja olisi tämä Anu Ansipi. Meillä silloin pienen maan pääministeri oli meillekin aika. Hän sanoi hyvin, että Virolla on karmea historia. Se opettaa heitä. Siksi he liittyivät Euroopan unioniin, NATOon, Eurooppaan. Mutta koskaan se ei ole Virolle riittänyt. Koskaan se ei ole meille riittänyt, vaan Viro haluaa olla taloudellisesti itsenäinen suuren naapurin varjossa. Sen takia Viron valtiolla on heidän velkaa juuri laikkaa. Ei jotain velkaa. Otetaan 10% BKT. Eli sama se on kunnilla. Me
meillä esimerkiksi Tarvasjoen kunta, tuossa meidän naapurikunta enää, pari kolme muutakin kunta on pakko liitetty pois, koska ne on menettänyt taloudellisen itsenäisyyden. Eli tämä on myöskin hyvin tärkeä asia. Sitten viimeinen kommentti on, tulee ihan arvoihin kuitenkin. Tai sanotaan, että mä olin tuosta Kanadasta, tulin juuri Kanadasta, ei, toissapäivä. Onko valinta siskoon enää siellä? Kanadassahan ei ole ainuttakaan Kanadan dollaria käytetty pankkikuteen. Ei ainuttakaan. Vaikka siellä Yhdysvaltain naapurissa. No mistä se johtuu? Sanoin, että siellä on nämä vakavaraisuussäännöt paremmassa siellä yhteistyö toimii, valvonta toimii. Sitten sanoin, että he ovat vähän tässä pankkitoimessa boring, ikävystyttäviä. Eli heillä ei Kanadalla ole laittanut perheellä tarvitse olla 5 autoa ja 2 miljoonaa. Talo, vaan he, siellä on pankit on arvoton kunnossa. Miksi osuuspankki tänä päivänä on ehkä Euroopan paras pankki, jolla on mittari? Sen takia, että siellä on perinteiset vahvat pankkeja, koska miksi Handelsbankki menetty aivan samasta syystä? Eli nämä arvot, tärkeät arvot, kuten tämä avoimuus, ammattitaito, professionaalisuus, oma vastuu, ja ylivelkaantumisen välttäminen esimerkiksi on juuri tärkeitä arvoja, mitkä pitäisi olla täällä finanssimarkkinoilla paremmin hallinnassa. Tämä kuulostaa ideologiselta, mutta se on tärkeää, että me voimme säädellä ja säädellään, mutta että todella käy näin, että aina löytyy se konsultti kuitenkin sitten sanoa, millä näitä kierretään, ellei tule olemaan toiminnassa keskeisiä arvoja. Eli Korostin sitä, että nyt finanssisektorilla pitää olla hyvin moraalikadon vaaraa, vaan lähteä siitä rahapolitiikalla. Emme voi hoitaa talouspolitiikan ongelmia vaan kokonaan, vaan kyllä se on välttämätöntä, että niin euroalueella kuin muuallakin itse hoidetaan talouden perusteet kuntoon ja vältetään ylivelkaantuminen, koska hyvät ystävät, velka ei ole tämän talouskriisin lääke, se on sen syy.